tappio putkensa kaatamalla lauantaina kotonaan TPS. Tappara loppuviikko oli kaksijakoinen. Perjantaina voitto Bluesia vastaan, lauantaina tappio voittomalle kilpailussa Pelikanssille. Lukkoriveessä debytoi toisen polven liigakiekkoilija 19-vuotias Aleksi Pasinpoika Saarella. Tappara pakki Teemu Aalto pelaa puolestaan uransa 600. liigaottelun. Aalto on liigaurallaan edustanut myös 2 kautta ilman vastustajaa Lukkoa. Lukon kakkoskentän laidalla Jarkko Kauvosaaren ja Jerry Ahtolan rinnalla operoiva Aleksi Saarella saa heti ensimmäisessä vaihdossaan loistopaikan ja mahdollisuuden todelliseen unelmastarttiin SM-liigauralla. Tammikuun 7. päivä 16 vuotta täyttänyt Saarella ei kuitenkaan saa kiekkoa ohi huippuvireisen Juha Metsolan. Tappara iskee Äijänsuola alkutahdit 4 minuutin kohdalla ylivoimalla. Milan Jursina seuraa jäähypenkiltä, kuinka Jarno Koskiranta saa kokeilla niin monta kertaa, että kiekko lopulta löytyy Petri Vihasen selän takaa. 26-vuotiaalle hyökkäjälle kauden 15 osuma ja viime kaudella syntynyt maaliennätys nyt 2 maalin päässä. Chris Connolly kuittaa avausmaaliin syöttöpisteen. Dale Clark saa todistaa ajassa 8.42 jäähypenkiltä lukkohistoriaan jäävää tapahtumaa. Jarkko Kauvosaari jakaa 4 keskelle ja Aleksi Saarella niittaa pömpeliin komeasti 1-1 tasoituksen. 16 vuoden ja 44 vuorokauden iässä Saarelasta tulee SM-liigan historian toiseksi nuori maalintekijä. Tapparan Alexander Barkov junior onnistui tekemään ensimmäisensä aikoinaan vielä hieman nuorempana. Harri Tikkaselle kakkosyöttö ja Saarella juniorilla isä Pasin SM-liigan maalisaldo on enää 263 osumaa matkaa. Tappara saa toisen erään läntevän lähdön. Kirvesrintojen 2-1 johtomaali nähdään vain 24 sekunnin pelin jälkeen. Teemu Aalto laukoo viivalta ja Chris Connolly ohjaa kiekon ohi voimattoman Petri Vehasen. Pienikokoiselle jenkkihyökkäjälle kauden 14 maalia tämän illan tehot jo 1+1. Juhlakalu Aallon lisäksi Tuukka Mäntylä kuittaa syöttöpisteen. Lukon vahva ylivoiman pelaaminen jatkuu toisen erän alussa. 3. ylivoima ja 2. maali. Kiekko jää torjunnasta maalin edustalle ja Jesse Virtanen korjaa sen lopulta talteen Tappara maaliin. Pisteen entistä seuraansa vastaan. Saarella liigassa vajaa 26 minuuttia ja tehot 1+1. Lukon vahva vire jatkuu myös illan 4. ylivoimalaisessa 32-24. Justin Acevedo laukoo, Metsola torjuu ja irtokiekko painaa reppuun varmasti Teemu Nurmi. Tappara kasvatille kauden 15 osuma ja 7 maalittoman ottelun kausi siirretään historiaan. Acevedo on lisäksi Harri Tikkaselle illan 2. syöttöpiste tilille. Nurmen 1 kauden maaliennätys Tappara paidasta kaudelta 2006-07 on enää 2 silmän päässä. Pääsee jatkamaan ylivoimalla, mutta aivan rallatellen ei raumalaistenkaan YV-pelaaminen suju. Tappara iskee komeasti alivoimalla, kun Antti Erkinjuntti jakaa ja Jarno Koskiranta naulaa tarjoilusta 4-3 kavennuksen. Koskirannalle illan 2. osuma ja tämän kauden 2. alivoimalla. Erkinjuntin lisäksi Dale Clark nappaa syöttöpisteen ja tässä nöyrytetään sitten isolla kädellä raumalaisten ylivoimaviisikkoa. Tapparan alivoima pelaaminen on kuitenkin ollut tällä kaudella SM-liigan heikointa ja siihen Lukko osaa iskeä tänään. 5-3 osuma nähdään ylivoimalla, kun Justin Acevedo heittää syötön ja Teemu Nurmi nousee luukulle pistään Juha Metsolan puikoista kiekon 5. kerran sisään. Lukon 5. maalista 4 ylivoimalla. Filip Riskalle kakkosyöttö, Acevedon teho tänään tämän myötä 0+3. Toiselle erätaululle lähdetään lopulta 5-4 lukemista, kun Tappara onnistuu kaventamaan ylivoimalla ajassa 39-22. Ville Niemisen syöttö luistimista Alexander Barkoville, tämä jatkaa ja Tuukka Mäntylä sivaltaa kiekon pömpeliin. Tamperelaisten kannalta todella iso kavennusmaali erän loppuun. Mäntylälle kauden 3. osuma, tänään tehot 1+1 ja 20 tehopisteen rajapyökki näiden myötä rikki. Kymppi saadaan Äijänsuola täyteen, kun Tappara tasoittaa sitten 5-5 ajassa 53-36. Rakan Umisevic jakaa ylivoimalla paikan ja Alexander Barkov sivaltaa ranteella kiekon Petri Vehasen selän taakse. Junnu Barkoville tästä jo kauden 20. osuma ja tänäänkin tehopisteet 1+1. Barkov käy tiukkaa taistelua Ville Niemisen kanssa Tapparan parhaan pistemiehen paikasta. Nyt molemmilla herroilla 43 tehopistettä kasassa. Ottelu menee Raumalla jatkoajalle. Ekstra 5-minuuttinen ei tarjoa ratkaisua Äijänsuola. Paras paikka avautuu Tapparan Dragan Umisevicille, mutta Petri Vehanen lukkomaalilla selvittää jäästä kiperää tilanteen puolustuksen avustamana. Äijänsuola edessä voittomaali kilpailu.
Voitto ja 2 pistettä matkaa lopulta uuvuttavan voittomaalikilpailun jälkeen Tampereelle. 12 parissa. Ville Nieminen vetää liikkuvat taakse ja lämärillä kiekko ratkaisevasti Petri Vehasen selän taakse. Ei hassuttelua, ei kikkailua, vaan lämäri. Tappara kuittaa 3. kerran tällä kaudella voiton Lukkoa vastaan ja palaa voittojen tielle lauantaisen tappion jälkeen.